meikäläinen on tosiaan Cherry HD. Tänne me kuvataan Hunger Gamesia, kun Skywarsia yksin. Ja se mun ensimmäinen video, mikä oli, niin ei. Mun Bandicam oli rikki, joten mä en voi sillä nyt kuvata, eli RIP Bandicam. Mutta mä ajattelin sitten alkaa kuvaamaan OBS:llä. Tää ensimmäinen video voi nyt olla todella huonolaatuinen, mutta mä korjaan sen sitten ensi videoon, ellen korjaa nytten. Joo. Eli tosiaan me kuvataan Framessa, Frame PvPssä, IP tulee deskiin ja ja tekstuuripäkkikin tulee deskiin, jos mä nyt muistan sen. Mä oon todella huono muistinen, mutta joo. Eli tää on nyt tavallaan mun ensimmäinen video, tai no silleen niinku, että mä puhun, niin tää on ensimmäinen video sillä tavalla. Syödään tää tästä G-Applen aamaan ja ei, mikä toi yrittää. No niin, kombo. Ei oikeasti oo kombo, mutta mä... Joo, rip, mä ehkä... se oli ehkä anti-knockback. Ehkä oli, ehkä ei. Mut joo, toi meni niinku todella tiukoille sitten. Mutta joo. Jos joku haluaa mut lisätä Skypessä kontakteihin, niin mä kyllä sitten laitan senkin tohon deskiin, että näette sitten tosta descriptionista. Mut joo, me ehkä kuollaan tälle. Ei näin. No niin, päästi tähän. Mistä se tulee? Tää on niinku... Mitäs se on? Niinku luuttaileeko se siellä mun chestiäni? Tossa se on. Ollaan täällä piilossa. Mut joo. Ei oo arveita. Näkeekö se meitä? Haha, moikka! Joo, sillä oli ehkä anti-knockback. Anti-knockback, ehkä. Ja siellä sitten on 1v1 on nyt sitten meillä luvassa. Nyt! Joo, mä en tiedä, että kuollaks mä. Joo, voitettiin. Keke. Joo, mennään vaan suoraan toiseen matsiin. Ei nyt tarvikaan laittaa pauselle, koska... No, ei tarvi. Koska, no se ei varmaan teitä haittaa, että mä en laita nyt pausille, mutta... Joo, eli nyt on mäppinä Cake ja sitten mennään, luutataan nyt nopeasti chestit tosta ja mennään keskelle. Se on se taktiikka. Nyt sitten, tai no chesti vaan luutataan, että mennään sitten kovaa vauhtia keskelle. Mut joo, eli mä en nyt kuvaa Bandicamilla, varmaan huomaatte sen. Mä kuvaan OBS:llä. Ja tässä, joten kun mä sanoin tossa nyt alussa, että me nyt kuoltiin, mutta no joo. Mutta mä taidan lopetella tähän. Eli tällä kertaa muistakaa tykätä videosta ja tilata ehdottomasti kanavan, jos sitä vielä tehneet. Mutta me nähdään sitten ensi videon parissa, että se olisi siihen saakka. Morjens!